Terve! Tällä videolla tavoitellaan puhdasta jälkeä, suorastaan kiiltoa. Vevor-verkkokauppa lähestyi minua ja kysyi, että olenko minä kiinnostunut esittelemään ultraäänipesurin. No, mulla tuli heti mieleen, että mulla voisi olla tarvetta asiakaspalvelumuodossa tällaiselle ultraäänipesurille, että voin kiilottaa jopa koruja ja sitten jos on kaasuttimia auki tai herkkiä hydrauliikkaosia, niin nekin onkalot saadaan puhtaaksi. Nämä ultraäänipesurit ovat tulleet yleisille markkinoille. Alkujaan ne oli täysin laboratoriolaitteita ja niiltä ajoilta minullakin on vain kokemusta. Mä olen hiukan näissä verstasolosuhteissa nyt vieraalla maalla. Eli laitetaan tähän näkyville tämän laitteen verkkosivut ja siinä näkyy hinta. Ja sitten siellä kommenttipalstan yläpuolella on tämä kuvauskenttä, niin siellä on sitten alennuskoodit ja suorat linkit tähän tuotteeseen, jos joku on tästä kiinnostunut. Ennen kuin mä alan tänne laittamaan vettä ja esittelemään lähemmin, niin mainitaan nämä strategiset tiedot siitä, että ultraääni ja tämä se tarkoittaa tässä tapauksessa 40 kilohertsiä, eli 40 kilohertsiä, 40 000 värähtelyä sekunnissa. Tämä sitten surisee ja se irrottaa sitten onkaloistaan likaa ja pesua tehostamaan käytetään ultraäänipesuainetta. Tätä mä oon hakenut M-kaupasta, ei mitään kaupallista yhteistyötä. Ja sitten ihan astian pesuainetta voi myöskin käyttää tehosteaineena. Ja kohta mä alan testailemaan tätä. Niin mä laitan hellimmästä päästä, mulla on pari tällaista Kalevala-korua. Ja mä olen kuulemma korvausvelvollinen, jos nämä menee piloille. Mä en tiedä, minkä värisiä näistä tulee. Sitten mä hain kaverita lainaan jenkkiauton mäntiä Chryslerin V8. Mulla on kaksi mäntää. Ja sitten on tällainen kuuluisa V8 kaasutin, pistetään sekin kylpyyn. Laitetaan tuo kuva siitä tästä kaasuttimen laatikosta, kun se on kuulemma autoharrastajille tuttukin merkki. Ja sitten voitaisiin yrittää kiiloittaa tällaista jenkkiauton kapselia, koristekapselia. Sanotaan vaan jenkkiauto joo. Näitä me tehdään ja niin ja sitten yksi mihin tätä voisi myöskin, missä ultraäänipesuri on verraton, niin on tällaiset huohotin suodattimet, sintratut huohottimet, joita on nyt sitten, on paineilma- ja hydrauliikkajärjestelmissä ja nämä mitkä mulla on tässä kädessä, niin näiden läpi virtaa nestetyppeä, joka on noin 200 astetta pakkasella. No näistä mä en saa varmaan mitään videolla näkyvää. Se on siellä sisällä, siellä sintratussa metallissa se lika, niin sitä ei sitten sieltä kyllä pestä oikein millään muulla. Sitten me katsotaan tätä vähän lähemmin tätä laitetta. Eli kuori on ruostumatonta terästä, magneetti ei ota kiinni. Ja täällä toisessa päässä on sitten tyhjennyshana letkulle. Ja tämä malli on nyt sitten 22 litraa ja se pienin malli on 1,3 litraa Vevorin mallistossa. Ja sitten tämä pesuverkko, minkä päällä nämä kiilotettavat pestävät osat, niin siinä on vähän iso toi silmäkoko, niin mulla on nyt vähän koruja varten, vähän omaakin varustusta, ettei me lävitse tuosta.
Mulla on tässä pari ämpäriä vettä ja sitten tuota kaadetaan vettä vaan sinne, hana on kiinni, on melkein 10 litraa ja toinen melkein 10 litraa. Tuossa on toi yläreunamerkki, siihen ohje suosittelee tuohon. En tiedä nyt sitten, mikä on lämpötilaksi, mikä me asetetaan lämpötilaksi. Tuo käyttöpaneeli, laitetaan kuva siitä, niin se on varsin yksinkertainen. Ja laitetaan se sieltä kohta päälle. Ja nyt mä laitan tänne tehostin aineeksi sitten tätä Oregon Ultrasonic Cleaneria. Ja mä vähän tästä ohjeita yritin katsoa, niin joku tuollainen muutama prosentti, alle 5%. Niin en mä pistä tänne tuota. Joku 3 desiä ihan arviolta heitä. Tää on tosi täynnä tää allas. Tuli vähän liikaa laitettu. Tässä tulee varmaan nuukailtua, tää pullo painaa, maksaa 15 euroa. Niin tätä varmaan näitä vesiäkään sit tuu aina vaihdettua, jos ei kovin likasta ole. Ja sitten mä laitan virta siihen päälle. Laitanpa videon kunniaksi käteeni samanlaiset hanskat kuin Feelers Dealers Ed Sainalla on. Eli ne on tällaisia. Todennäköisesti ne on näitä hanskoja. Tai tuo ultraääni pesuaine on ilmeisen emäksistä ja kädet eivät siitä siis pidä. Mä aloitan näistä koruista. Laitan toi lähtökuva tuohon viereen nyt sitten, että minkä näköisiä nämä oli. Ja sitten me laitetaan tähän tämä pienempi, tämä tiuhempi silmukkainen verkkoalusta ja näin. Nyt tässä videoinnissa nyt menee sen verran aikaa. Mä laitan tämän päälle nyt aivan heti nyt surisemaan. Samalla kun se lämmittää. Ja laittakaa sinne kommenttipalstalle vaan vinkkiä, kun mä en tiedä sitä, mikä olisi hyvä pesuaine näille koruille esimerkiksi. Ja onko jotakin, mitä on hyvä pestä pelkällä vedellä. Esimerkiksi silmälasit on sellaiset varmaan, kun voisi ajatella, että ne on hyvä pestä ihan pelkällä vedellä. Sitten laitetaan päälle. Annetaan ääni näytä. Sekunnit alkoivat siellä juoksemaan. Niin totta kai, kun tämä on työkaluvideo, niin työkalujen puhdistuksen tämä tietenkin käy oikeinkin hyvin. Kyllä tämä, nyt mä olen paljaan käsin täällä, ettei tämä missään vielä tunnu. Ihan niin kuin täällä jotain kiiltoa olisi kyllä nyt tullut. Antaa se olla koko puoli tuntia. Ja enkä tiedä siitä, että olisiko sitä hyvä hämmentää soppaa välillä. Päätin, että testi päätetään 25 minuuttiin ja tutkitaan keitos. Mitä olemme saaneet aikaan, mitä vahinkoa olemme saaneet mahdollisesti aikaan. Kyllä jotain muutosta on tapahtunut. Ja aika usein, mitä mä olen kuullut ja nähnyt, niin se lika saattaa olla siinä vähän kiinni vielä, että se vaatii sitten vielä erillistä puhdistusta. Taikka niin hankaa pientä puhallusta taikka hankaamista. Tuon korulukko oli siellä sitten, että muutakin roskaa. Nyt mä otan näistä kuvan sitten, jos mä saisin vertailukuvan, mikäli valaistus on säilynyt samanlaisena tässä, kun ikkunasta tuleva valo on kyllä muuttunut. Pientä kiilotusta sitten vielä. Kyllä nämä 25 minuuttia ja
lämpötila lähes 50 astetta. Sitten kyllä tästä jotain saattaa vielä lähteäkin. Seuraavaksi voisimmekin kokeilla sitten tätä koristekapselia. Ja olisi kiva, kun se olisi jotenkin puolittain kiillottunut. Tutkitaan, mitä siellä on tapahtunut. 15 minuuttia on mennyt. Näin. Mä ajattelin kuivata paineilman kanssa. Saadaanko tähän jotakin? Mikä on pyyhittävissäkin. Tässä on ruostetta jonkin verran joukossa. Mitä tähän nyt oikein sanoisi? Tää aika ei kyllä riitä, kun tätä täytyisi olla pidempää. Siinä ei nyt radikaalia eroa tullut. Täällä on tää pesemätön puoli on täällä ja pesemätön täällä ja pesty tuolla. Laitetaan mäntä. Lähtöasetelma on näin. Tämän näköistä on. Siinä menee kyllä kaksikin mäntää. Pistetään molemmat. Toisessa on vähän kiertokangen kaula vähän irrallaankin. Nämä mahtuu just sinne. Olisikos nämä joku 110 milliä nämä männän halkasia. Mä olin tämän yläosan jo, tai kastoinkin kerran tuohon, mutta en mä kastele sitä sen enempää eikä pese. Vaikka omistaja sanoi, että ei hän koskaan tätä enää paikalle laita, mutta tässä on tällainen kaasutin, mä laitan ton vielä kerran tuon kuvan, niin minun kautta saa yhteystiedot, jos haluaa tällaisen hankkia itselleen, V8. Kanssi kiinni. Että puriko karstaan ja kuinka se on. Kyllä vielä tällaista puhdistusta vähän tarvitsee. Aika vaativa tuo männän pää varsinkin, tuo karstan peseminen. Mutta kyllä männän rengas urat on varmaan puhalluksen jälkeen. Tehdään yhteenveto. Nyt ensimmäisen käyttökerran jälkeen niin mä puhdistan tämän laitteen kyllä. Kun mä tiedän, koska mä seuraavan kerran tätä käytän. Ja jos sit tulee jotain puhtaampaa puhdistettavaa, niin mä tätä samaa vettä siihen käytän. Näin on sitten loppupuhdistuksen aika. Mä varmaan sitten vähän putsan tämän liuottimen kanssa, mutta tässä ei saa käyttää palavia nesteitä sitten tuota pesunesteenä, että siinä on ilmeisesti räjähdysvaara. Tää on kuplivaa tavaraa kuitenkin tää neste siellä pesuvaiheessa, mikroskooppista kavitaatiota. Näin tämä alkaa olemaan puhdas vaikka korujen pesua varten sitten. Mitä mieltä on työkaluholisti ultraääni pesurista? Todella pätevä laite hienostuneeseen puhdistamiseen, kuten juuri se koruesimerkki. Ja sitten oli nämä sintratut huohottimet, suodattimet. Nämä mä pesin myös ja aivan selvästi ilmavirtaa kevyemmin niistä lävitse. Kaikkeen sellaiseen hienostuneeseen pesuun, mihin ei
ei pääse osapesurilla, tiskiharjalla, painepesurilla. En mä kyllä siitä ole mitenkään innostunut niistä esimerkkikuvista, mitä ultraäänipesureiden kohdalla on. On polkupyörän takaratas, semmoinen oikein rasvainen, likainen takaratas. Ja aivan älytöntä laittaa sitä minkä ultraäänipesuriin. Kyllä se täytyy niin osapesurilla, tiskiharjalla, painepesurilla ensin pestä. Sitten voidaan ajatella niitä laakerikuulia, laakereita yleensä, niin laakeri pesin sitten, mihin ei muuten pääse käsiksi, niin kyllä tämä puhdistaa ne. Ja työkaluissa tietenkin on tietenkin kaikki, missä on mekaniikkaa. Tuli mieleen, että räikkälenkitkin on yksi vaihtoehto pestä tämä räikkäkoneisto. Tosiaan laakerit, rulla- ja kuulalaakerit on varma sen raakapesun jälkeen. Näissä männissä nyt tuli se selville, että kyllähän nämä nyt puhdistui siellä, mutta en mä tiedä, onko siinä mitään suurta iloa ollut siitä ultraäänestä näiden mäntien kohdalla. Eli kyllä toimii hienostuneeseen pesuun, että ei tarvitse niin paljon sitten hangata ja rassata. Pienet kaasuttimet tosiaan. Moottorisahan kaasutinkin on mukava varmaan pestä tässä. Työkaluholisti testaa ja kokeilee -osio. Ultraäänipesuri oli sitten tässä ja katsotaan mitä on seuraavalla kerralla. Moi!